kasvit viihtyvät hyvin, kun ne saavat riittävästi valoa, lämpöä, vettä ja ravinteita. Tämä viljelylaatikon ravinteet ei kyllä varmasti koko kesäksi riitä, vaikka se on peruslannoitettua ja kalkittua tuo muulta, ei ainakaan noille tomaateille. Kun taimet on kasteltu, mullan pinnalle levitetään katteeksi ruohosilppua, joka pidättää maahan kosteutta. Siitä liukenee hiukan ravinteitakin. Kasvua rehevöittävän ruohosilpun oikea levitysaika on alku- ja keskikesä, kun kasvu on kiihkeimmillään. Tämä on ihan tavalliselta nurmikolta ajeltua ruohosilppua. Siinä saattaa olla vähän rikkaruohojakin joukossa, mutta se ei haittaa. Että päinvastoin tämä estää rikkaruohojen kasvua kesän mittaan. Kasteluveden joukossa annosteltavien lannoitteiden ravinteet liukenevat paljon nopeammin kasvien käyttöön. Kesäkukat vaativat kukkiakseen lannoitusta läpi kesän. Lannoitejauhe kannattaa sekoittaa ensin tällaiseen pieneen tilkkaan lämmintä vettä, niin se sulaa sinne paremmin. Sitten vaan kannu. Perennäpenkki kaipaa keväistä potkua kasvuun. Viimeiset talven törröttäjät silputaan kasvustoon maanparannusaineeksi ja penkki lannoitetaan. Palanut talous- ja puutarhajätekomposti kasvuston katteena ravitsee ja lisää maahan humusta. Enemmän ravinteita on kuitenkin näissä lannoitteissa, luonnonmukaiseen viljelyyn sopivassa kanankakassa ja kivennäislannoitteissa. Myös nurmikko tarvitsee ainakin kevätlannoituksen. Nurmikon sammaloituminen johtuu maan tiivistymisestä, varjoisuudesta ja kosteudesta. Pienen määrän sammalta saa pois erikoislannoitteella, joka tappaa sammalen ja ravitsee nurmikkoa. Jos todella haluaa sammalesta eroon, niin täytyy kyllä puuttua myöskin sen syihin. Sitä paitsi paikoista, jossa ei juuri kävellä, niin ei se sammal kyllä hirveästi edes haittaa. Lisäravinteiden antaminen kasveille, jotka niitä tarvitsevat, on huolenpitoa puutarhasta.